vähän niinku aina lähtee hitaasti. Joo. Ollaan mikillä äänittää sitten kiippareita ja täällä sitä äänitetään varmaan bassit ja ehkä kiitaratkin. Siinä on meho. Meho on vitu viritelmät. Meho. Mitä? Meho sairaan nopee. Lähestytään. Mä haluun vielä enemmän teatteria siihen. Around your ankles, you got caught with your dick in your hand, poking around in the bushes, and you still haven't found your way out. Good enough.